juttu. Toisin sanoen, rakkaat muun TV-katsojat, Tuska 2001. Tervetuloa näin kaunina perjantai 13. päivänä kolmasille ulko ilma Tuska Festareille! Koittaa taas se hetki, mitä mä oon pelännyt kokonaisen saatana vuoden, eli Fiend Roll Tuskassa. Mikä on meininki? Ihan hyvä. Tässä on hyvä meininki. Vittu, eläkeläiset on hyvä bändi. Eli hyvälle kuulostaa. Teillä oli keikka äsken, minkä mä tietysti missasin, koska mä olin töissä. Miten meni? Se ihan jees, ihan ei mitään. Siis kaikin voi semmonen, ei nyt mikään superkeikka, mutta keskiverto hyvä keikka. Mikä sit, jos Fintroll vetää superkeikan, niin mitä sit tapahtuu? No se olisi pitänyt olla sitten vähän myöhemmällä ajankohdalla, kun toi kumminkin ekana soittaminen on vähän semmonen harjoituslaukas, sanotaanko näin. Eikö tää ollut viime vuonnakin aika ajoissa se keikka? Silloin, myös silloin ensimmäisenä. Että teillä on aina kunnia avata niinku tää Tuska-festari. On vitullinen kunnia kyllä. Ei ne ihan hyvin oli porukka. Pelättiin sitä, että täällä ei olisi yhtään ketään, mutta ihan mukavasti jää tuolla ymmärtää. No mä soitin ihan vitu huonosti, mut muuten se meni oikein hyvin. Mikä vittu se on riiva? Miks soitat huonosti? Soita paremmin. Mä oon ihan paskaa! Mä oon lopetan ne meni! Tuskan ensimmäinen päivä on menossa ja äsken käytiin kattoo vähän Amon Amartin keikkaa. Sitten bongasin täältä herran nimeltä Olavi, joka yhteydessä soittaa kitaraa. Mitä sulle? Oh, well, let's do this in English. How are you doing? Yeah, I'm pretty fine. Hot, warm, quite sweaty after a hard gig. How did you end up with Amon Amart? How did you join the band? And when that happened? I formed my first band in 1988, and it was like heavy metal, more hardcore influenced, punkish music. So basically it's like the other members was coming and leaving, you know? Yeah. And I met the other guys, Joe Hand, the singer, and Ted in 91, I guess. And then we like formed Amon Amart. So I think I've been in the band the whole time, and yeah. but when Johan and Tate came to the band in 91, then we changed our name to Amon Amart. Is there any bands on this festival that you would like to see? In Panasarin? Well, it's next. Yeah. Well, hey, thank you, and have a really, really nice Imbolc Nazarene show. And next time when you are here, we'll see you then. Okay, thank you. Nyt vasta Tuskasta meininkiä lähteekin. Eli toisin sanoen, täällä on ihmisiä, jotka haluavat nolata itsensä saadakseen sisu-teepaidan. Trio, kolmisointu muistaakseni. Kyllä, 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 aivan oikein meni. Mitä sä tekisit, että saisit tällaisen aivan ältsin siistin sisupaidan? Ilmeisestikin näytän koko persen näillä näkyvillä. Sä oot se kolmas sointu, sä oot varmaan toinen. Mitä sä teet, että saat sisupaidan? Trio, kolmi. Mä oon kolmi. Okei, okay, mitä sä teet, että saat sisupaidan? Mä näytän puoli persettä. Mitä sä sit näytät? Mä näytän mun mustan ja nahkaisen perseen. Ihan killeri! Ja nyt antaa mennä, olkaa hyvä. Siellä on kamera. Se oli ensimmäinen. Ui, ui. Nyt lähtee koko perse. Ihan killeri!
mitä mä oikein puhun? Mä oon Mimmi ja mä tsiikan Mimmien perseitä tai ihan killeri. Paita. Se sopii sulle parhaiten. Näyttääks vähän hyvälle? Kiitoksia. Todellakin. Ihan viimellä elämä. Kiitos. Vaikka suku sammu, niin ei sisu lopu. Sä oot just paljastanut sun takapuolen 1 000 000 katsoja edessä. No ei se mitään. Hyvä Peppu. Kaiken saa nähdä se ihan mitä monta. Meni ihan. Tähän ei juuri mitään lisättävää. Nyt on niin hektinen meininki, että piti ottaa tällainen tähän näin, ettei käy vahinkoa. Elikkä vaikka me sovittiin näiden herrojen kanssa, että seuraava haastelu tapahtuu Porealtassa tai saunassa, niin täällä tuskassa ei välttämättä ole sellaista tarjolla. Mitä mieltä sä oot tällaisesta toiminnasta? Kato, lokakuussa tavataan siellä Porealtassa. Oliko se lokakuussa vasta? Joo, kun me mennään nauhoittaa, siis me ollaan 2 viikkoa tästä, niin me ollaan jo Astialla nauhoittamassa levyä ja sit siitä viikko eteenpäin. Sävyn lenkkarit ja Harja. Niin me ollaan, siis meidän levy on 24. päivä elokuuta on levy masteroitu, eli se on valmis ja Suomen julkaisu on joskus lokakuun puolessa välissä, tai siis lokakuun alussa, ja Euroopan julkaisu on 5. päivä marraskuuta. Hurjaa, mä en tiennytkään tollasesta. Mutta sä kuulostat aika varmalta itsestäsi, ainahan noi levyjulkaisut siirtyy ja siirtyy. Siis vähän ei ole siirtynyt yhtään, me ollaan tehty kaikkimme taistelleksemme siitä, että tää nyt niinku tulee mahdollisimman nopeasti pihalle. Loistavaa. Jarno äsken sanoi, että se ei halua sanoa meille yhtään mitään, mutta sano nyt jotain. Mitäs mun pitäisi sanoa? Shut up. Sano vaikka, että miten meni keikka äsken. No siinä mielessä tämmönen Spinal Tap-tyyppinen ratkaisu tuli tehty, että enpä koskaan aikaisemmin pystynyt katkaisemaan piuhaa ihan fyysisesti keskeltä kahtia, että se plugi. Mutta nyt pystyy. Siis hetkinen, mikä sut katkesi? Kitarapiuha? Kitarapiuha, se plugi katkesi ihan kai sitten vei niin laajaa heavy-haaraa sen, että se on lattia. Tai en mä tiedä, yhtäkkiä se oli vaan poikkea silleen. Mutta muuten oikein miellyttävää. Ava Sanit oli siitä mielestä perseestä, että mun monitorista ei kuulunut yhtään mitään. Ja sitten arpomalla loput. Mutta kyllähän tuo tuntui kansalle kelpaa. Tää kunnon tuskaahan oli, että mä kävin 2 päivää sitten lääkärissä, missä mulla todettiin keuhkoputken tulehdus, niin lääkäri sanoi, että jos sinä poika menet laulamaan niin kuin ihan oikeasti nyt sinne lavalle, niin sinä oot kuollut mies, mutta Leijonaviinan sponsoria edelleen odottaen, niin mitäpä sitä ei pystyisi tekemään viinan voimalla. Teillä jatkuu nyt tuskafestarit tästä eteenpäin, keikkaa ohi ja aurinko melkein paistaa. Me vedetään niin hirviät pleksit, että oksat pois. Ainakin henkilö. Niin, ja periaatteessa jatkaakseni tätä viime vuodesta traditiota, taidanpa juoda itseni vesinokkaeläimeksi taas vaihteeksi. Hei, vesinokkaeläin ja pleksi. Hei, Johanna, nyt kun tuli tämä näin, niin. Mä oon sua ruinannut tämän viimeiset 2 vuotta. Milloin sä menet mun kanssa naimisiin tai sauna? Sä et oo kosinut vielä ja sauna ei tullut vielä eteen, mutta katsellaan sit lokakuussa. No kai me se Porealas kuitenkin tehdään lokakuussa. Mä lupasin jo. No niin. Elikkä siis Impelinasaarinen lokakuussa Porealtaassa Johannan kanssa. Se on siinä. Kiitos. Täällä ollaan Tuska-festivaaleilla niin sanotussa hotellisoinnussa, eli kotiteollisuusyhtyeen soihdussa. Hotellisoihdussa, eli kotiteollisuusyhtyeen keikkabussissa. Alright, herra Sinkkonen, mitenkäs esiintyminen tänään sujui? Esiintyminen meni ihan mukavasti. Semmoinen poikamainen toilailu. Ihan jees. Niin, nimenomaan. Aivan. Kun tekijät varmaan olette aikanaan teineenä riehuneet rockifestareilla, niin mikä on tässä muuttunut sitten teinivuosien? Vai onko mikään?
Eihän myö teininä edes käyty missään. Tai käytiin kyllä jossain, mutta ei oikeastaan kauheasti mikään muuttunut. Silleen, että sama kaljaa ja viinaa ja epämääräistä touhua on se nykyäänkin. Ei tullut käyty teininä nimittäin ensimmäiselläkään festivaaleilla. Meikäläinen leikki vesi aika pikkuautoilla. Tosiaan, vaikea sanoa mikä on muuttunut. Ei varmaan mikään periaatteessa. Järjestelyt on varmaan helvetin paljon parempia tänään. Eli te olette ottaneet tämän festari-idiotismin omaksenne vasta tässä varttuneella iällä? No, me oltiin jo ihan niinku karvat kasvo kullin päällä ja tälleen näin, että kun ollaan käyty ensimmäisillä festivaaleilla. Niin, tatuointitaiteilija Sinkkosella ainakin on mun käsittääkseni jälkikasvua myös olemassa, eli missä iässä Moisen uskaltaa päästä tänne rumia hevimiesten sekaan remeltämään, vai onko taipumuksia ihan johonkin muihin harrastuksiin? Se ei päästä koskaan, ei ikinä. Jos on meikäläiset kiinni, niin ei, no, katsellaan sitten jossain vaiheessa. Mut vielä ei ole kuitenkaan vielä luoja kiitos 10 vuoteen ainakaan. Mikäs lienee tuommoinen kotiteollisuuden suosikin pääsekoittaja aine kesän festivaaleilla? Sponsorisopimusta odotellessa. Tiedätkö se mitä mä haluaisin sanoa, että Tuskafestari on helvetin hyvä festari, koska me ollaan oltu helvetin monessa paikassa tänä vuonna ja eritoten nyt puhutaan varmaan Suomi-festareista, niin missä ei ollut niin hyvä meininki, niin kuin oli se sitten yleisöllä tai sitten bändillä, joka haluaa syödä ennen keikkaa ruisleivän tai niin kuin mitä vaan. Niin kuin mun mielestä tää on niin kuin silleen todella hauska, koska me ollaan kaikki suurta perhettä tää backstage-alueella. Tää on niinku tosi mukava nähdä kaikki kavereita pitkästä aikaa. Ja suurin osa niistä kavereista on sellaisia, joista sä luet ehkä lehdistä, että mis kundit menee tällä hetkellä. Mut nyt ne on täällä kaikki. Tai me, whatever. Hauskaa, kivaa. Mielellä, kun teidät tänne tuskajuhlille kutsuttiin, niin millaisen mielellä Moiseen lähditte? Aika hyvällä mielellä lähdettiin kyllä heti alun pitää, että nämä on kyllä mieluisia. Tosiaan niin siitä Vakkenista oli puhetta, niin siellä oli kans muistaakseni ihan vitun mukavaa. Timanttinen keikka, hemmot. Jotenkin heavy ja punk juhlilla niin kuin kolisee ihan kuin ränninen kivi ja ei mitään ongelmaa. Hei, onko eläkeläisten bändereillä vielä omat hampaat tallessa? Millä vitun bändereillä? Ei oo paljon näkynyt. Katoppa eturiviä vittu hirveitä hampaattomia eläintason punkkareita ja hevijätkiä. Kyllä jos meille tulee naisia, niin ne on ihan kaameita luuskia. Ja semmosia, jotka ei enää millekään muulle bändille kelpaa, niin ne tulee meille. Aika sanoa jännä fiilis siinä mielessä, että on niinku periaatteessa on hyvä, että homma on tehty ja mun mielestä meni kaikin puolin aika hyvin. Et en mä tietysti omaan ja bändisuoritukseen en koskaan tyytyväinen, mutta silleen, että jengille näytti olla vähän hauskaa ja muillakin Suomen kesäfestillä on ollut hyvä meininki. Ja siinä mielessä on hyvä lähteä toivon mukaan ansaitulle tauolle, mutta tavallaan sanoa, että siinä mielessä on haikea, että nyt just niinku tää meidän Mercedes-Benz-kone, McLaren-kone pääsi käyntiin, niin et siinä mielessä, kun saatiin bändi taas puolen vuoden tauon jälkeen kulkemaan, niin sitten yhtäkkiä ei olekaan keikkoja, mutta tällaista tämä on, että nyt sitten
keskitytään muihin asioihin. Mitäs päivä nyt on menossa? Musta tuntuu, että mä oon ollut täällä 2 viikkoa. Lauantai taitaa olla lähdössä käyntiin. Peili oli perjantai 13. päivä. Pelottiko? No ihan helvetisti koko ajan sillä itseäni suurena pelkurina tuntien, niin kyllähän siinä on koko ajan viikaten mies kannoilla. Yksi askel edellä koko ajan. Melkein sai kiinni, mutta ei saanut kuitenkaan. Eli tuska 2001 jatkuu edelleen. Mutta ihan nyt tästä asiasta poiketa, niin tuli mieleen tämmönen juttu. Et meillä on tullut tuonne muuten vielä aika paljon palautetta Tatusta ja Eekasta. Tiedätkö ne? No siis kyllähän mä nyt siis tiedän, mitä nyt voi sanoa rumpalista ja kaljan myyjästä. Ei se... Hei, vähän respektiä. Kumpi on sun mielestä ihanempi, Tatu vai Eeka? Mä tiedän, mun mielestä Tatussa on sellaista poikamaista ja vilpitöntä viehättävyyttä. Ja Tatuhan se vaaleetukkainen, eikö näin ollut? Joo, Tatu on se. Nimittäin tässä on sellainen pointti, että mua niinku ärsyttää ihan hullulla, kun kaikki niinku on koko ajan sellainen, että Eeka on ihana ja Eeka sitä, Eeka tätä. Eikö kukaan kelaa Tatun tunteita? No ei näköjään. Siis toihan nyt on sellainen perusyhteiskunnallinen ilmiö, että rikkaat rikastuu sillä, että kun se lumipallo on kerran kierrättänyt käyntiin, niin kyllähän siinä on perkele köyhät rattaissa. Mutta kun pointti on siinä, että mun mielestä niinku Tatu on ihan helvetin cool. Ja siis Eeka nyt on mitä on. Eli Tatu. Kunia, jos katsot tätä, niin soita mulle. Sä oot ihan vitu jees. Mitäs nyt tehdään? Niin, näistä sfääreistä voitais vaikka upota tuonne heavy metallin ihmeelliseen maailmaan. Se onkin todella ihmeellinen. No, jälleen kerran. Ihan loistava setti. Mikä on fiilis? Ihan hyvä, jes. Vähän liian aikaisin vaan näihin fiiliksiin, mitä yleensä tottunut soittamaan. Et se menee en mä haise millekään. Niin latautumisvaikeuksia, mutta kyllä siitä lähti sitten taas menee. Mitäs sun? Mä lähdin 9 eilen illalla himaa ja Sammu ja M-juna jäi Pasilas pois. Et mä en hirveen pitkälle päässyt. Tänään pidemmälle, ehdottomasti. Mitäs festarit jatkuu nyt tästä eteenpäin? Kovaa keiton vetoa varmaan tästä eteenpäin aika. Tsekkaa Headblade ja Transport League. Iska laukaus ja Transport League ehdottomasti. Mä oon venannut Toni vittu vuoden. Ja nyt se on täällä. Taavasti alle illalla. Naula päähän. Pelottavaa, mut hei, pitäkää helvetin hauskaa. Joo, kiitos sulle. Muy bien! Mitäs, onko odotukset korkealla Tuskassa? No joo, en mä tiedä itse asiassa. Meillä on kumminkin levymyynti on suhteellisen pientä täällä Suomessa. Että kunhan saadaan potentiaalisia uusia levynnoistajia ja ne, ketkä diikkaa musasta, niin saa nautintoa meidän keikasta. Että ei oikein muuta. Jos Janning saisi kasata ympärille festivaali, niin minkälainen se olisi? Ketä siellä olisi esiintymässä? Minkälaiset olisi puitteet? Joo, en mä tiedä. Puitteet, täällä on ihan hyvännäköiset puitteet. Puitteet ja rankkaa metallia laidasta laitaa. Ja joo, näin. Eli heavy on se lähinnä sydäntä oleva. Kyllä joo, ehdottomasti. All right, hei. Jatketaan taas. Ei vittuuks tässä lisää viinaa. Nalle Gandalfista. Teillä oli keikka tuossa jokunen tunti sitten. Näytti olevan aika hyvä meininki. Kyllä joo. Kiitos varmasti kuuluu kaikille faneille, jotka oli saapunut paikalle, jotka teki tästä
keikasta ikimuistoisen yhtä meille kuin toivottavasti heillekin. Nyt on tosiaan tuskafestarit on puolessa välissä. Miten Suomen Max Cavalera aikoo viettää loppupäivän? En mä tiedä. Varmaan aika easy meno. Et mulla on nyt tällainen tuo reissun jälkeen jäänyt niin hyvät vibat, niin mä en halua edes pilata niitä hyviä viboja alkoholilla. Niin mä oon tässä ollut ihan kuivalle varmaan yksi niistä harvoista, jotka täällä... Sä oot varmaan ainoa täällä. Voi olla, että se niinku olisin halunnut... Meidän lisäksi. Voi niin, voidaan tosta käydä... Se olisi ihan kiva tehdä tuollainen promilitesti oikeasti täällä. Et en mä tiedä, ehkä mä käyn hakemaan tai tuollaisen promillemittari ja käyn mittauttaa jengiä ja sitten duunaan jonkun gallupin. Aika näyttää. Lähinnä kuuntelee hyvää musaa, tapan nastoi ihmisiä ja pitää kivaa ystäviä kesken ja koko Suomen metallikansan kanssa. Kuulostaa aivan loistavalle. Hei, kiitos Nalle ja kiitos. Vietä hauskaa promille mittarin kanssa, jos no, sellaisen jostain löytää. Katsotaan, mitä tulemme tiimme. Se on varma, että palat helvetin tulessa. Edessä olevat jäyhät miehet kuuluu trio niskalaukaukseen, kuten kuvassa näkyy ja äänessä kuuluu. Eli mitenkä trio niskalaukauksen festivaalikesä on sujunut? Kyllä se ihan hyvissä merkeissä ja välillä vähän sitten viinan merkeissä joiltakin osat. Niin, no se on ihan semmoista tavallista ihan vakavasti sanottuna. Niin siihen sisältynyt erittäin paljon ankaraa työtä ja myös kyllä sitä ankaraa huviakin välillä. Että kyllä tässä on puolessa välissä suurin piirtein puolimatkan crowissa vähän niin kuin istutaan näiden keikkojen osalta. Ihan ok. Mua odottaa valtio työstäsi. Pätsi tuli kuuma, ikuinen kärsimys. Sinä elät kuolema pelossa. Onks tää niskalaukaus boomin kasvu näkynyt nyt kesällä yleisömäärissä? Kyllä, se mun mielestä on näkynyt että me on tänä vuonna osa keikoista ollut niinku tavallaan astetta pikkasen isommissa paikoissa. Ja kyllä mun mielestä sillä tavalla se noste on myös näkynyt, että me on aika pitkälle samalla ohjelmistolla toista kesää soittaa. Tavoite on, että kolmatta kesää ei soita enää samoja biisiä, mutta kyllä se on tavallaan se viime kesän jälkeen alkoi ehkä nousemaan enemmän. Se on ihan oikeasti. Entäs aiotko se sitten seuraavaksi kesäksi, jos biisit vaihtuu, niin vaihtaa myös välispiikkejä? Täytyy harkita. Kyllä mä ehkä saattaa olla, että jotakin kehitystä niissä tapahtuu, mutta vaan siinä tapauksessa syntyy jotakin parempaa. Että eihän vanhoja hyviä hyväksi havaittuja kannata missään nimessä niin sanotaan vaihtamaan. Mitenkäs kesä jatkuu tästä eteenpäin? Eiköhän tämä sama Skenenborgin merkeissä. Joo, kyllä tässä vielä tosiaan, niin kuin sanoin, niin se puolimatkan crowi on tässä. Ja eikö me tästä Joensuuhun sitten suunnistetaan. Ja siitä ei enää pitkä matka Japaniin olekaan. Alright, me jatketaan raportointia täältä vähintäänkin kryptiseltä backstagelta. Mainiota. We don't know shit about Finland. We don't know anything. We don't know how many CDs we have sold. We don't know if we have fans or not. We don't know anything. We don't have any expectations at all at this gig. We just hope for the best. Only word you need here is perkele. So, okay. We heard something about the drink Lonka room. Yeah. We need to try that out. Yeah. That's the expectation we got by this. Mitäs te olette tulleet tuskafestareille puuhailemaan? No kuuntelee hyvää musaa tietysti. Mikä on niinku kaikista kovin bändi täällä? No ei tää tänä vuonna hirveen hyvin oo silleen, mutta täällä on hyvä meininki, samanhenkistä porukkaa. Hei ootteks te jo ryypänneet ja nussineet niinku festivaaleilla kuuluu tehdä? Mitä? Ootteks te jo ryypänneet ja nussineet niinku festivaaleilla kuuluu tehdä?
No, ainakin ryypän. Mikä se on tommonen, niinku, kun tää nyt, teillä nyt on vähän kotikenttä etu tuskassa, niin mikä on ollut kaikista paskin festivaali, missä Amorphis on ikinä soittanut? Festivaali? Eikä niistä mikään loppupeleissä nyt niin paskaa ollut. Kyllä sellainen on hyvät ja huonot puolensa. Jos on turskee bändejä, niin silloinhan siellä on hauskaa seurata, että miten se homma etenee. Ja sitten jos on hyvin bändejä, niin sitten dikkaa. Aina löytää jonkun positiivisen siivun. Kun tekin varmaan olette teineenä pyörineet tuolla rockifestareilla, niin miten toi homma nyt, kun sitä katselee tuommoisen niin sanotun aikuisen miehen näkökulmasta, niin onko se muuttunut mihinkään vai pysyykö toi festari, rockfestivaali ihan samana vuodesta toiseen? Onko se semmoinen jämähtänyt arvo? Kilju kannu rulessa. Eikä se voi muuta sanoa. Niin, ja silleen kumminkin, että festarit on hauskaa silleen, että näkee niinku tyyppejä, että jos on klubikeikkoja, niin siellä on ehkä katsomassa jotain frendejä, mutta ei niitä sitten silleen törmää muuta kuin festareilla ehkä tälleen. Sun sukulainen koskaan ihmetellä, että minkä takia sulla on vitun iso pää? Ei oo. Kuin niin? Tää on kauhean komea mies. No voi, kiitos. Sulla on ruma paita. Älä helvetissä. Haluaisit tommosen sisupaidan? Mitä sä olet valmis tekemään sen eteen? Mä voisin suudella tyttöä. Okei. Tästä tulee ihan killerikama. Jos te pussaatte, niin te saatte tommoset sisupaidat. Antakaa mennä. Ja ei mitään poskipusua. Nyt kun Sassa olisi täällä, ai että se olisi kateellinen. Okei, riittää jo. Tästä suorituksesta lähtee paidat toiselle myös. Ole hyvä. Ladies and gentlemen, would you please welcome tonight, live, all the way from Italy, here's Rhapsody. Hello boys, Luca Turilli, guitar player. Hi, Alex. Ciao to everybody. So, how are you guys doing right now? Well, we are very busy, we are in the studio, we are preparing two albums, the one that will be released in September, or let's say October, could be, no? A mini CD, close to half an hour, the running time will be, and in January we think the real album, the fourth one, the one that will end the Emerald Sword saga, will be out. Where's
best audience for Rhapsody? Ah, okay. Oh my God. It's very difficult to say because we have many markets. We sell very good in some countries, no, in Europe, many countries. We are growing really year after year. This is one example, for example, Finland, Norway, Sweden, all these kind of countries. The big market, obviously, are always the same, like Germany, for example, no, is the big market of Europe for all the kinds of music. And then the new surprise in USA, where we are selling a lot nowadays. We are one of the bands selling more, so we are very happy, no? Because we like a lot that market also because we like this to play this Hollywood metal, no? Because we like these soundtracks from the movies of Hollywood that we love so much. So it's great for us. And then obviously Japan, no? Where we'll go on tour next year, next summer after the big headliner tour that we will make all around Europe in March, April after the release in January of the, as I told you before, of the regular album. And so yes, it's the best audience. I couldn't say because every time is a different feeling, no? In Milan we had a really good audience during the tour. Stratovarius was really, yeah, really good. And then the last festival that we had, one of the last, it was in Paris. It was also really good. Kudos. Helvetin hyvää päivää, läskipäät. Kolmas päivä tuskafestareita menossa. Minkä sellaiset tunnelmat Johannalla? Oi jumalauta. Koska mä pääsen himaan? Koska mä pääsen nukkumaan? Niin. Aika vaikeeta uskoa, että Helsingin keskustassa voi viettää rupuista festivaalielämää. Niin kuin nukuin tuossa henkilökohtaisesti viime yönä veneen kannella sillä, että ainutlaatuinen festivaalieksperienssi kyllä. Mitä sä valitat? Sä oot sentään nukkunut viime yönä. Niin. Näin on siis sillä lokkeja väistellessä. Eipä tässä mitään, tosiaan niin kolmas päivä tuskafestivaalilla menossa, olo on kieltämättä aika tuskanen. Tänään on tiedossa ainakin mitä bändejä, Katatonia, In Flames. In Flames, 45 Degree Woman. Lauri, se auttaa varmaan, jos sä puhut tuon mikrofoniin. Näin on, mutta kato, mä en oo medianomi, niin mä en voi tietää. Okei, Daniel Lionel and the Rollers, United Underworld. Niin, ja illalla ehkä semifinaalissa Drive. Ehkä. Aina on arpomista. Ja. Siinä vaiheessa saattaa olla kyllä pääpöydässä. Päivä ensimmäinen krapulaulut maistuu aivan hirveelle. Ei voi mitään. Paska meininki. No eikä on mitä mä jaan paskaa. Ihan vitun hyvä meininki. Rauho. Miks sä oot Johanna tommonen? Onko nyt sitten mies? No niin, nytkö on mies? Tää mun alla! United Underworld, äsken oli show. Mikä oli meininki? Oh, hikoilu ja sekoilu, vähän kohellusta, mutta tosi hyvä fiilis oli. Semmosia, niinku, jos jotain negatiivista tästä haluaa väkisinkin hakea, niin ne sitten niinku, positiivisuus on perseestä, totta kai me haetaan negatiivista. No, meillä oli tietysti henkilökohtaisia kemiallisia ongelmia, jotka sit taas niinku ratkestuskin puolesvälissä. Sitten ratkesi kielet. Sitten meni taas kielet, mutta sitten taas toisaalta niinku, sitä inhoa ja pelkoa sitä oli taas kehissä. Haistakaa vittu kaikki. Näin tää menee. Mä lähtän heti. Vittu, en mä voi tehdä tätä haastattelua oikeesti. Mä en pysty tsiikaan noita kavereita. Tekee niinku tosi pahaa sunnuntai aamu. Ja kato nyt totakin. Niinku... Nyt se kuristuu. Onks sillä jotain oikeita kysymyksiä vai juttelet sä vaan ihan hupii meidän kaa? On mulle ihan oikeita kysymyksiä. Onks teillä vielä paljon keikkoja tänä kesänä, että me voidaan tuolla dikkaa teitä jonnekin? Joka viikonloppu yritetään päästä johonkin soittaa. Me lähdetään soittaa ihan, me tuotetaan, huolitaan, että
ottakaa yhteyksi. Tavastia me ollaan ensi viikolla. 26. päivä Tavastia. 26. päivä 7. Joo, Tavastia 26. Tavastia me ollaankin tänä iltana itse asiassa menossa. Tän voi blokkaa sieltä. Toivottavasti tää tulee ulos ennen sitä. Lähetäänkö siitä, jos joku maksaa? Tulee itse asiassa. No niin. Viinat ja pari päivä. Lähestulkoon seuraavana päivänä Tavastialle. Ja 2 miljoonaa rahaa. Niin joo, meillä on sitä paitsi Suomen ja vittu maailman kovin UV-show, vittu, kannattaa tulla tsiigaa. Ja tässä on meidän toinen laule. One and only. Earth. One and only. The Earth. Mä ihan maapallon. Out. Hei, mä toivotan teille hauskaa saunareissua ja yrittäkää vielä pitää kivaa täällä festivaalilla. Sä lupas teille tulla mukaan. Sauna. Harri, missä vahdin mua? Tästä eteenpäin. Lähti saunaa. Mennään asiaan, eli Rotten Sound, eli miten veto meni? Erittäin miellyttävästi. Täytyy sanoa, että ihmiset jaksoivat hyvin, vaikka oli sunnuntai-iltapäivä. Niin Rotten Soundkin on jo jonkun aikaa tuutanut, niin muuttuuko festarit vuosien saatossa mihinkään? Onko ne pysyvä, onko tai festari käyttäytyminen sehän pysyvä arvo? Itelle tulee kovempi krapula joka vuosi. Ei millään muulla tavalla ole muuttunut, mutta ihmiset kyllä on enemmän heavy-painotteista nykyään kuin joskus 10 vuotta sitten festareilla. Minkälainen on tuommoinen Rotten Soundin virallinen festivaalipäihdepolitiikka? Totta kai ryypätään ihan helvetisti, ei sinne mitään muuta olekaan. Ennen keikkaa voi jotenkin rajoittaa, jaksa niinku riehu lavalla, jos ryyppää kaljaa, niin ennen jälkeenpäin mielettömät bileet, totta kai. Käykö rokisoitto urheilusuorituksesta? No, ehkä voi verrata, ehkä rumpaleta enemmän kuin multa, mutta on se. Kyllä siinä kuuma tulee ainakin. Tiedätkö mitä, onko kukaan ikinä sanonut sulle, että sä näytät ihan Ville Valolle? On joo. Rumat tytöt on saanut. Muutamat ihmiset kyllä, provinssissa ainakin. Ruma versio. Provinssissa tultiin kysyä nimmareita, koska se on niin Villevan näköinen. Niin toisinaan. Tässä on muuten festalle parhaimman näköinen jätkä, ihan selvästi. Onko se hotellihuone tuolla? Voisi lähteä teidän kanssa, kun sinun kanssa toinen on vaikka käymästi se hotellihuone. Todellakin. Tällä kertaa jutellaan 45 Degree Womania, eli Mikko ja Korak. Mitenkäs veto meni? Joo, ihan helvetin ees mun mielestä. Tietysti pitäis kysyä jokaiselta itseltä, että mikä fiilis. Mulla oli ihan hyvä fiilis henkilökohtaisesti itsellä. Joo, no ei ollut ihan nappiveto. Me ei välttämättä olla ihan mikään festaribändi, mutta hienot festivaalit ja iso meno. Isompi painoi vaan, niin sit se lähtee. Tekisin, että saisit tollasen ihan sairaan siistin sisupaidan. Mä vedän vaikka puoli voltin mun asella. Osaatko vetää puoli voltin? No, mä luulisin. Opetat sä mullekin? Okei. Okay. Okei. Okay. Näytä ensin, mä teen perässä. Okei. Okay. Nyt lähtee. Ei jumalauta! Vittu, täällä on niin hyvä meininki, ettei mitään järkeä. Mukillinen sisu ja ei ole todellista. Anna mennä. Selvä. Saadaan hauksemme toi. Todellakin. Näin se käy.
sulla on raikas hengitys kyllä tämän jälkeen, se on varmaa. Tää on sitä suomalaista sisua, voi jumalauta. Mä en tekisi tota, en tekisi. Miten puhutaan suuta aina sisuun? Sisu on selviää. Ihan loistavaa. Välillä hyvä mies. Näitten jälkeen, no niin. Kyllä! Kyllä! Anna paita! Anna paita joo hiljaa. Se on siinä. You just played a show a few hours ago. Yes. How was it? I think it was good, interesting. We've never played outdoors before, open air. Never? No. Really? Your first festival show? Yeah, we have played festivals, but inside. Yeah, you know, indoors. Indoors. So it was cool, except for the sunlight. Yeah. Playing in United Kingdom a few weeks ago with a band called Gandalf. Yes. Do you know those guys? Yeah. They are from Finland. I know. We share the same bus, so we know. You had fun? Yeah, I think so. You think so? I can remember. Oh no, did I have fun with Gandalf? Yeah, Gandalf. Please God. Cool. Yeah. Gandalf were funny actually. Yeah. Cool guys. Yeah. Were they really drunk all the time? Yeah, they they were the first act, so they drank all the time really. Yeah. Yeah. All the beers were gone when we had finished. You know, after we had sound checked, the beers were already gone. They told me that they didn't drink at all. Oh jeez. That's a lie. Nolle. That's a lie. Kiinni. Niin kuin Jyrki Kuusiosi äsken tuossa sanoi, kaikki on kuin yhtä perhettä ja siltähän tää näyttää. Daniel Lionel and the Rollers. Teillä oli äsken keikka. Mikä on meininki? Ihan hyvä meininki. Ei sen mitään. Puhdistunut. Joo. Puhdistunut olla. Ehkä vähän niin kuin päälle päin likaisin, mutta sisältä puhtaat. Niin. Me ollaan tyhjiä astioita. Me ollaan varmaan, että voidaan täyttää millä tahansa substanssilla. Kaikki varmasti haluaa tietää. No, siis bändissä nyt soittaa semmoisia jäseniä, jotka saattaa soittaa jossain toisessakin yhteydessä. Miten toi Daniel Lionel ylipäätään tuli perustettua joskus? Se on varmaan aika paljon sun harteilla. No joo, tavallaan. Siis on pari vuotta vanha bändi jo. Että oltiin tossa talvella tekemässä lättyä. Ja meidän joka keikka oli semifinaalissa Miken synttäreillä jokunen vuosi sitten. Ja sillä tavalla sitten. Ei vittu kova bio. Tää on niinku tota kruuta myöten mun mielestä mitun hyvä sellainen piiri, kaveripiiri taas sillä niin, että on erittäin hauskaa yhdessä muutenkin, että oikeastaan lava voisi olla ketä vaan tästä jengistä. Teillä on pakko olla ton isomman bändin kanssa hirveä kiire. Miten te aika riittää? Treenaatteko te ylipäätään ollenkaan? No ei me nyt olla hirveästi ehditty treenaamaan kyllä. Reellinen kommentti kerrankin. Ei me treenata, mennään vaan keikalle. Mut niinku miten on aikaa? No ei sitä nyt hirveästi kyllä itse asiassa oo. Että hirveät säädöt oli, että pystyttiin tekemään nää keikat ylipäätänsä. Toi matsko on kuitenkin vähän erilaista kuin tuossa toisessa bändissä. Käsittääksä nyt sä teet kaikki biisit? Joo. Onks sulla vaikutteita jostain tämän tyylisestä orkestereista? No siis Iggy Pop on mun suuri idoli ja John Frusciante ja John Lee Hooker. Sehän kuuluu. Mikä sun rooli tässä yhtiössä oikeastaan on? Mä vaan kattelin tuolla. No mä ihmettelin. Yritän olla vähän sen seremoniamestari, mutta no, tuntuu meno olevan muutenkin aika kohdalla, niin ei siinä mitään komppaa ja pitää hauskaa messissä. MC, YMCA. MC, kaks. Yksi, kaks, kolme. Sitten mennään. Tuskafestarit alkaa läheneen loppua ihan just. Miten tää päivä sujuu, tai ilta? No en mä tiedä, meillä on tosta niin hotlaali jatkot, että voi olla, että rakentaa sinne tai jotain. Vähän auki vielä. Hirveä känni. Pressas viitti tossa strandissa. Siellä on varmaan jatkot tänään. Siinä voi tulla sellainen, tiedätkö, vuoden 73 porekylpyamme, jos haluaa. Onko te poreamme?
Eikö se on semmoinen tietysti semmoinen halvempi? Niinku semmoinen, niinku semmoinen inhottava seisari semmoinen vittu. Ja sit on semmosia niinku nystyreitä, mitkä tietysti menee pyllyreikä, sit kuplat menee sen peppureikään. Todella kulvattava halpo. Se on kuitenkin vitu kallis viitti. Se on. Se on loistaa. Päästäänkö me sinne? Halpo ei ole tärkeää, vaan hinta. Niin. Kai me päästään teidän Porealtaaseen. Joo, joo, se oli kutsu. Eikö se on niinku... Tosin me ollaan sammuttu jo ennen. Kahdeksalle. Kuudelle. Se on kyllä sinne kahdeksan mahtaa. Niin, se on kuudelleen, mutta niinku sellainen reilumman puolella. Ehkä päivän paras juttu. Hei kiitos Daniel Lionel and the Rollers. Pitäkää hauskaa. Kiitos. Näemme ensi vuonna Tuskassa. Joo, eiköhän. We haven't been in Finland for a couple of years. 99 was the last time, so yeah. We are really happy to be back. Yeah. So you are going to release your first live album, Tokyo Showdown 2000, after a month. So have you got any expectation of that? I mean, it's a treat. It's something for give to the fans. We feel right now and that we are in a position that we have so many songs and We are a good live band and therefore we want to give it's time to release a live album. TV 2001 festarit jälleen kerran. Takana soi In Flames. Se tarkoittaa mitä? No sitä, että taustalla soi mun mielestä maailman paras bändi. Olen pienessä nousuhumalassa, joten eiköhän tämä Helsingin yö vielä hyväile minua. No. Niin, sehän tässä kun festareissa onkin niin loistavaa, kun täällä loppuu meno. Niin. Tuolla on kaikki baarit. Käydään, missä me käydään tänään? En mä tiedä, ihan missä tahansa, missä bisse maksaa vitun paljon, missä on semmoisia estottomia alaikäisiä tyttöjä. Kuulostaa helvetin hyvälle. Eli Tuska 2001, se on nyt loppu, melkein kohta. Me lähdetään todellakin vetää ilmasta kaljaa tonne backstagelle. Mun ääni riitti vielä tähän asti. Riittikö sun? No, milteipä siis sillä, että rankka fyysinen koettelumushan tämä on ollut, mutta kyllä tämä vielä toistaiseksi kulkee. Nyt lähdetään Lauren Dokaa, eiks niin?